olin siellä sotasairaalassa. Minä olin lievästi haavoittuneena, että minä hoitelin näitä haavoittuneita vammaisia, jotka oli päähän haavoittuneet, ja ne huuti hirveän kovasti, kun eivät tajunneet mitään oikein, että ne oli päähän haavoittuneita ihmisiä. Niin tämä Väinö oli myös siellä, ja sitten oli meillä sellainen vapaa hetki, ja niin me lähdettiin hänen asukettuvaaralla tämä kaverini, että lähtee kotonaan käymään. Me sitten näimme Joensuussa, kun 2 miestä kuljettaa yhtä miestä välissä. Ja nainen huutaa siellä perässä, älkää ampuko minun miestäni. Niin tämä kävi sitten ilmi, että hän oli niitä metsäkaartilaisia. Ne ampuvat siihen. Auto oli kaivettu Kettuvaaralla hautausmaalla. Mekin Väinön kanssa kävimme katsomassa, että tuolla on, eikä ollut peitettykään multaa vielä päällekään. Niin kuin yleensä autokumpu peitetään, sitä ei ollut peitetty ensinkään. Kun oli meillä sellainen, silloin tosi tykistö tuli ja ammuttiin keskenämme ja jouduttiin semmoisen pakokauhun valtaan. Niin sitten Venäjän puolelta rintamalta sieltä, niin sieltä yksi nousee kiveen takaa ja sanoo siinä minun kuulen, minä kuulen, kuuliko toiset. Älkää ampuko minua. Ja silloin oli niin hirveän kova semmoinen ammuntarätinä käymässä. Ja 1-2 lähtee kohti tulemaan minua. Pistää kiväärissä niskaan ja tulee kohti minua. Minulla oli konepistooli, että varattu siitä, että minä ajattelin, mikähän teeskentelyä tässä on. Niin se tulee vain minua kohti, mutta en minäkään ammu sitä, kun kiväärillä oli niskassa. Sitten kun hän tulee lähelle, ottaa kaulasta minua kiinni. Sinä olet minun pelastajani. Tuntuu, että se on naisen ääni. Se ei ollut mies. Ja niin sen siinä ottaa kaulasta ja pitää kiinni minua. Ja sitten hän sanoi, että hän on Venäjältä. Se ja se lääkintäihmisenä tällä rintamalla. Ja se sitten ottaa päältään niitä vaatteita. No nainenhan se oli. Ja komia nainen oikein. Niin sanoo, että sä oot minun pelastajani. Ja siinä tilanteessa en minä mitään pelastajaa ollut, mutta kun se tykistö tuli, oli kaikki. Mutta sitten kun se tuli myöskin ja päälle meille nämä tykistö tuli ja ilmapommitukset, niin minä siinä haavoitun lievästi, mä oon 3 kertaa lievästi haavoittunut. Niin hän oli sitomassa minua haavojani. Ja minä ihmettelin, että sama nainen sitoo minua haavojani.